Kenlehti aurinko, värin arvasitko jo? Leskenlehti aurinko, värin arvasitko jo? Se on keltainen, se väri on keltainen. Se on keltainen, se on keltainen, se väri on keltainen. Hei ja tervetuloa taas tänne Satulinnaan. Meillä on nyt tällainen satutunti ja luetaan mun kirjoittama kevätsatu, johon ehkä liittyy jotenkin tuo värilaulu, jota äsken laulettiin. Kevätsatu. Pieni hiljatyttönen heräsi eräänä aamuna siihen, että jokin nipisti häntä nenän päästä. Kun hän avasi silmänsä, hän huomasi edessään leijuvan keijukaisen, joka välkehti auringon valossa. Lähde kanssani ulos seikkailemaan, keijukainen sanoi. Minun täytyy poimia kevään ensimmäiset kukkaset kuningattareille, enkä jaksa kiskoa niitä yksin ylös maasta. Voisitko auttaa minua? Kuka sinä olet? Hilja kysyi unenpöpperöisenä. Minun nimeni on Kevät. Sinä olet Hilja. Olen nähnyt sinut aiemmin pihalla leikkimässä. Hilja päätti lähteä kevään mukaan pihalle. Eihän hänellä ollut muitakaan suunnitelmia sille päivälle. Äiti oli ulkomailla konferenssissa ja isä nukkuisi vielä pitkään. Olihan lauantai. Keijukainen johdatti ulkona Hiljan paikkaan, joka oli täynnä leskenlehtiä. Hilja ei ollut koskaan aiemmin nähnyt heidän pihassaan niin paljon kukkia. Hän alkoi poimia kukkia keväälle. Hän kiskoi ja kiskoi, mutta varret olivat liian sitkeitä, eivätkä tuntuneet katkeavan millään. Kukkaketo näytti vain kasvavan, mutta Hiljan kädet jäivät tyhjiksi. Kevät näytti huolestuneelta. Kuningatar sanoi, että karkottaa minut valtakunnastaan, jollen onnistu tuomaan hänelle näitä kukkia. Ajattelin, että ehkä ihmislapsi voisi auttaa, mutta ei tästä tule mitään. Voi, saisinpa minä poimittua edes yhden kukan sinulle, Hilja sanoi. Kukkaset, miksi tappelette vastaan? Sinä et pyytänyt lupaa, yksi leskenlehti vastasi. Hilja ei ollutkaan tiennyt, että kukat osaisivat puhua. Aloit vain repiä meitä maasta mitään kysymättä, emmekä me pidä siitä. Voi rakas leskenlehti, saisinko poimia muutaman siskosi? Veisin ne kuningattarelle. Kun noin kiltisti pyydät, niin kyllä se onnistuu, leskenlehti vastasi. Ja kun Hilja alkoi taas poimia, varret katkesivat sievästi ja lopulta hänellä oli kuningattarelle sopiva kimppu kukkasia kädessään. Leskenlehti aurinko, värin arvasitko jo? Leskenlehti aurinko, värin arvasitko jo? Se on keltainen, se on keltainen, se väri on keltainen. Se on keltainen, se on keltainen, se väri on keltainen. Kevät pyysi Hiljan mukaansa keijujen niitylle. Totta kai Hilja lähti mukaan, eihän hänellä ollut muitakaan suunnitelmia sille päivälle. Matka kuningattaren luo sattui olemaan matka Hiljan talon ympäri, mutta yksi kierros ei riittänytkään. Kiertäessään taloa kolmatta kertaa maisemat alkoivat muuttua. Talo hiipui näkyvistä ja he olivat nyt vehreällä niityllä, jota reunustivat lehtevät puut. Keskellä niittyä kohosi herneenversojen köynnöstämä korkea tuoli. Siinä oli hyvin pitkät jalat, joiden takia tuoli muistutti Hiljan mielestä lintutornia. Herneenverso tuolissa istui kuningatar, joka tervehti kevättä kopeasti, vilkaisemattakaan Hiljaan. No, tästä sinä vielä suoriuduit, mutta en ole silti aivan vakuuttunut siitä, että kuuluisit meidän joukkoomme, kuningatar sanoi kiittämättä, kun kevät laski kukat hänen eteensä. Kuka täällä kerää mettä, jos sinä pörräät koko ajan muualla? Ei meillä ole mehiläisiä hoitamassa niitä, niin kuin laiskoilla ihmisillä,
Kun kerran viihdyt niin hyvin ihmisten maailmassa, pyydän sinua tuomaan minulle sieltä taivaan sinen, hiiren kutomat villasukat sekä laulavan korpin sulan. Takaisin ei ole tulemista, ennen kuin sinulla on ne kaikki mukanasi. Niin ne hyvinään kuningatar ponkaisi siivilleen ja lensi pois, jättäen vaivalla poimitut leskenlehdet valtaistuimen juureen lojumaan. Kevät ja Hilja katsoivat toisiaan. Kevät näytti lannistuneelta. Minä autan sinua, Hilja sanoi. Eihän hänellä ollut muitakaan suunnitelmia sille päivälle. Ruohon tupsuu koivun lehti, kesän väri puuhun ehti. Ruohon tupsuu koivun lehti, kesän väri puuhun ehti. Se on vihreä, se on vihreä, se väri on vihreä. Se on vihreä, se on vihreä, se väri on vihreä. Tultuaan takaisin kotipihalle, Hilja tuijotti taivasta ja mietti, miten ihmeessä sen sinen saisi haltuunsa. Kevätkeiju näytti jo luovuttaneen. Silloin Hiljan isä ilmestyi ulko-ovelle ja huhuili Hiljaa aamupalalle. Kysytään isältä, Hilja sanoi. Hänellä on vastaus kaikkeen. Tuskinpa sentään tähän, Kevät sanoi epäilevästi. Kysy sinä vain, minä en oikein viihdy isojen ihmisten seurassa. Ne hermostuttavat minua. Niin Keiju lennähti koivun oksalle miettimään, kun Hilja juoksi sisälle syömään aamupalaa. Aamupalana oli isän paistamia lettuja mustikkahillon kera. Hiljan suupielet olivat jo aivan mustikassa, kun hän vihdoin kysyi isältään. Isä! Miten taivaan sinen saisi talteen? Hyvä kysymys, isä sanoi innostuneena. Mietitäänpäs. Taivaan sinen voi yrittää maalata, mutta tuskinpa aivan sitä samaa sävyä saa paperille. Siitä voi ottaa myös valokuvan, mutta ei se kyllä kameran näytöltäkään näytä aivan samalta. Hienoin taivaan sinin näkyy lätäköissä tai lammen vedessä, mutta jos veden ottaa mukaansa, ei taivaan heijastus siihenkään jää. Isä nojasi leukaa kämmeneensä ja tuijotteli ulos miettelijänä. Miten sinä tuollaista keksitkään kysyä? Hilja kohautti olkapäitään. Hän joi kiireesti mehunsa loppuun, sillä oli saanut idean. Minä menen takaisin ulos, hän sanoi ja nousi pöydästä. Mikä unohtui, isä tivasi. Kiitos ruuasta. Hilja huikkasi ennen kuin sulki keittiön oven. Hän juoksi huoneeseensa ja kaivoi lipaston laatikasta pienen käsipeilin. Siinä oli hienot hopeaiset kehykset. Kelpaisi vaikka kuningattarelle. Taivaan mertaa mustikkaa, sitä et voi unohtaa. Taivaan mertaa mustikkaa, sitä et voi unohtaa. Se on sininen, se on sininen, se väri on sininen. Se on sininen, se on sininen, se väri on sininen. Minulla on taskussa taivaan sini, Hilja huusi jo kaukaa keväälle, joka istui edelleen koivun oksalla masentuneen näköisenä. Keiju kiinnostui Hiljan sanoista ja pyrähti hänen luokseen. Miten ihmeessä? Hilja otti peilin esiin ja piti sitä niin, että peilistä heijastui pelkkää ihanan sinistä taivasta. Keijukainen naurahti ilahtuneena. Nyt meidän täytyy vain löytää hiiren kutoma villasukka ja laulavan korpin sulka. Emmeköhän me niistäkin selviä, Hilja sanoi, yrittäen kuulostaa reippaalta. Keijukainen näytti miettelijältä. Minä tunnen yhden tyypin, joka voisi auttaa meitä tässä. Kevätkeiju johdatti Hiljan naapurin kissan luokse, joka oli juuri lekottelemassa suuressa auringonläiskässä naapuriin johtavalla hiekkatiellä. Mjaa, vai etsit sinä hiiriä? Voi, minä olen kyllä pelotellut ne kaikki pois. Yhden jahtasin juuri tuonne metsään. Se pääsi livahtamaan lankakauppaansa. Minä kyllästyin leikkiin ja tulin takaisin auringonottopaikalleni. Kevät ja Hilja lähtivät metsään. Se oli Hiljalle tuttu paikka, mutta tuota harmaantunutta hiiren mökkiä hän ei ollut kyllä koskaan nähnyt.
Mökin pienistä ikkunoista Hilja näki vilauksen kaupasta täynnä lankakeriä. Kevät laskeutui maahan ja koputti mökin oveen. Hilja kyykistyi Keijukaisen viereen. Kissoilta päässyt kielletty, te vain sotkette langat ja syötte kauppiaan, kuului piipittävä ääni oven takaa. Täällä kevät Keiju ja Hilja ihminen. Meillä olisi sinulle pyyntö. Oli hetken hiljaista ja sitten hiiri avasi varovaisesti oven. Hiiren kuono värisi epäluuloisena, kun se katseli kevättä ja Hiljaa. Vai villasukat kuningattarelle, hiiri tuumi kevään esitettyä asiansa. Kiinnostava tilaus. Valitettavasti minä en ole kovin taitava käpälä töissä. Minä vain myyn tarvikkeita. Mutta eräs kanta-asiakkaani, Hillevi Muori, osaisi varmasti auttaa teitä. Hiiri neuvoi heille tien Hillevi Muorin luo ja kevät ja Hilja jatkoivat matkaa. Hillevi Muori asui kahden kiven väliin virkatussa mökissä. Kuultuaan kevään ja Hiljan tilauksen hän ryhtyi heti toimiin. Eikä aikaakaan, kun hänellä oli valmiina kaksi hiiren harmaata villasukkaa. Ei tarvitse sovittaa, hän vielä sanoi. Minun kutomani sukat sopivat kaikille. Hilja oli jo ottamassa villasukkia vastaan, kun Hillevi nykäisi ne takaisin itselleen. Tämän kerran saatte nämä ilmaiseksi, mutta vain sillä ehdolla, että pääsen mukaan, kun viette nämä kuningattarelle. En ole koskaan tavannut kuninkaallisia. Hän ei ole mikään mukava tyyppi, kevät sanoi. Mutta kiinnostava aivan varmasti, Hillevi hiiri vastasi. Kevät ja Hilja suostuivat Hillevin pyyntöön ja saivat sukat itselleen. Hillevi ja sukat mahtuivat sopivasti Hiljan mekon taskuun. Hiiren turkki villasukka, hahtuvainen mummon tukka. Hiiren turkki villasukka, hahtuvainen mummon tukka. Se on harmaa, se on harmaa, se väri on harmaa. Se on harmaa, se on harmaa, se väri on harmaa. Enää laulavan korpin sulka jäljellä, Hilja sanoi. Laulava korppi. Mitä se tarkoittaa? Eiväthän korpit laula. Ne vain raakkuvat. Olen kuullut tarinaa laulavasta korpista, kevät Keiju sanoi. Mutta sen korpin luo on vaikea päästä. Minäkin olen kuullut siitä, Hillevi piipitti Hiljan taskusta. Hilja nosti sen kämmenelleen puhumaan. Täällä metsässä kerrotaan, että korpin laulu saisi kaikki pedot nukkumaan. Naapurin kissankin. Miten sen luo pääsee? Hilja kysyi. Häntä alkoi yhtäkkiä jännittää. Täytyy löytää metsän vanhin mänty, Hillevi sanoi. Mänty vaihtaa paikkaa, eikä sen luokse pääse, jos on pahoin aikein liikkeellä. Kun mänty löytyy, täytyy pudottautua sen seitsemänneltä oksalta alas. Silloin tuuli kuljettaa sinut korpin luo. Tämä on ainakin se tarina, jonka kaikki hiirivanhemmat kertovat lapsilleen. En tiedä, onko se totta. Seitsemänneltä oksalta, Hilja toisti. Hän tähyili ylöspäin ja laski vieressä olevan puun oksia. Seitsemäs oksa oli jo hyvin korkealla. Hiljaa alkoi huimata. Eiköhän lähdetä etsimään sitä mäntyä, kevät sanoi reippaasti. Hän pyrähti lentoon ja Hiljakin lähti huokaisten liikkeelle. Kevät, Hilja ja Hillevi kiertelivät pitkään metsässä. Kaikki puut näyttivät ihan samanlaisilta, eikä harhailu tuntunut tuottavan tulosta. Hilja pysähtyi ja lysähti mättäälle. Ehkä meidän pitäisi vain pysyä paikallaan ja odottaa, että mänty tulee meidän luoksemme, Hillevi totesi. Hilja ei vastannut, hän oli nukahtanut. Hillevi käpärtyi kerälle taskun pohjalle ja päätti itsekin ottaa pienet nokoset. Kai sen jälkeen jaksaisi taas paremmin etsiä. Hilja heräsi siihen, että jokin nipisti häntä nenän päästä. Sänky tuntui ihanan pehmeältä ja hän olisi halunnut vain jatkaa unia, mutta nipistämisen lisäksi hän kuuli myös vaativaa piipitystä. Oliko se herätyskello? Hilja avasi silmänsä. Sänky olikin sammalmätäs,
Nipistäjä oli tietenkin hänen keijukaisystävänsä, ja piipitys lähti Hillevistä, jonka kuono pilkisti hänen taskustaan. Se vain ilmestyi tuohon ihan yhtäkkiä, Kevät sanoi. Hilja nosti katseensa ja huomasi, että hänen vieressään kohosi suuri puu, joka ei ollut kasvanut siinä aiemmin. Metsän vanhin mänty, hän huudahti ja oli yhtäkkiä ihan hereillä. Tuonneko minun pitäisi kiivetä? Kevät lähti lentämään suoraan kohti puun 7. oksaa. Hillevikin alkoi kipittää männyn runkoa pitkin ylöspäin. Hilja katsoi matkakumppaneidensa menoa surkeana. Kyllä teillä on helppoa, mutta miten minä onnistun? Silloin hän muisti, miten leskenlehdet olivat auttaneet häntä, kun hän oli pyytänyt apua. Ehkä mänty olisi samalla tavalla ystävällinen. Hän käveli valtavan suuren ja kauniin puun luo ja kosketti kämmenellään sen lämpimältä tuntuvaa kaarnaa. Arvoisa mänty, voisitteko auttaa minua kiipeämään 7. oksallenne? Tämä on tärkeää, sillä minun pitää auttaa ystävääni pääsemään takaisin kotiinsa. Hetken ei tapahtunut mitään, mutta yhtäkkiä puun runkoa vasten ilmestyi roikkumaan köysitikkaat, jotka jatkuivat korkeuksiin saakka. Kiitos, Hilja kuiskasi innostuneena. Hän alkoi kiivetä. Päästyään vihdoin 7. oksalle, Hilja ei uskaltanut katsoa alas. Hillevi ja Keiju odottivat häntä jo. Hilja pisti Hillevin taskuunsa ja Kevät lennähti hänen olkapäälleen. En minä uskalla pudottautua tästä, Hilja kuiskasi. Sinä olet rohkea tyttö, Kevät sanoi. Hitaasti, hyvin hitaasti, Hilja hivuttautui mahalleen oksan päälle. Sitten hän pudottautui niin, että piti vain käsillään kiinni oksasta. Nyt, Kevät sanoi, ja Hilja päästi irti. Heidän olisi kaiken järjen mukaan pitänyt pudota maahan ja matkan varrella osua jokaiseen oksaan, joka tuli vastaan, mutta sen sijaan jostain ilmestyi suuri tuulenpuuska ja kaappasi heidät mukaansa. Hilja avasi silmänsä ja näki ympärillään vain taivasta. He lensivät. Tuuli laski heidät lopulta Mustan vuoren laelle. Mustan vuoren laella oli musta linnunpesä, jossa istui musta lintu. Se oli korppi, joka lauloi kehtolaulua poikasilleen jollain tuntemattomalla korppien kielellä. Hilja, Keiju ja Hiiri lähestyivät varoen lintua. Tervetuloa, Hilja, Kevät ja Hillevi, korppi sanoi. Olette tulleet kaukaa. Missä me olemme? Hilja kysyi kiinnostuneena. Se ei ole tärkeää, korppi sanoi. Kuulin, että Kevät tarvitsee minulta sulan. Autan aina niitä, jotka ovat pulassa. Korppi tarttui nokallaan kiinni yhteen sulkaansa ja veti sen varovasti irti. Hän ojensi sen keijukaisen käsivarsille. Onnea matkaan, korppi sanoi, ja silloin jostain ilmestyi suuri tuulenpuuska, joka nappasi heidät taas mukaansa. Silmän räpäyksessä olivat taas keijukaisten niityllä, jossa aurinko paistoi ja ilma tuoksui kesältä. Korpin sulka hiilinoki, välin arvaathan jo toki. Korpin sulka hiilinoki, värin arvathan jo toki. Se on musta, se on musta, se väri on musta. Se on musta, se on musta, se väri on musta. Hillevi, Hilja ja Kevät kävelivät niityn poikki kuningattaren valtaistuimen luo. Hilja otti taskustaan villasukat ja peilin ja laski ne maahan kuningattaren eteen. Kevät tiputti maahan vielä kantamansa sulan. Kuningatar katseli taivaan sinen heijastavaa peiliä, hiiren harmaita villasukkia ja kiiltävän mustaa sulkaa. Hän nyökkäsi jäykästi. Täytyy myöntää, että sinä onnistuit, hän sanoi. Tervetuloa takaisin kotiin. Kuningatar katsahti Hiljaa ja tämän olkapäällä istuvaa hiirtä. Nämä vieraat sinun täytyy saattaa takaisin ihmisten maailmaan. Kolmikko lähti iloisena takaisin Hiljan kotipihalle. Sielläkin paistoi aurinko ja Hilja melkein kuuli puiden lehtien kasvavan kohisten. He olivat onnistuneet tehtävässään. Hillevimuori lähti takaisin kotiinsa pääpyörällä seikkailusta. Kevät hyvästeli Hiljan hilpeästi ja sanoi tulevansa pian käymään.
Hilja lähti kotiin syömään isän valmistamaa päivällistä. Mitä sinä siellä ulkona oikein puuhailit? Isä kysyi. En mitään erikoista, Hilja vastasi. Häntä hymyilytti. Kohta olisi kesä. Sen pituinen se. Ja tämän ihanan kevätsadun oli kirjoittanut Pihlaperämäki.